sadun. Tänään se oli myyräparan tai hiiren. Mutta ohjelmointisatutuntiin käy oikeastaan mikä tahansa kirja, joka on rakenteeltaan sellainen, että siinä etsitään jotain asiaa, mennään eri paikkoihin tai kysytään samaa asiaa metsän eri eläimiltä. Kuten esimerkiksi myyrän housut. Siinä pyydetään apua monelta eri eläimeltä. Tai Olga Orava ja metsän salaisuus. Tai miksei esimerkiksi tämä Viiron syntymäpäivä, jossa etsitään lettotaikinan aineksia. No, ensin kerroin siis kirjasta. Tässä tarinassahan hiiri on sairastunut ja pöllö neuvoo myyrää etsimään tuon parantavan kasvin matrikaaria kamomillan. Ja hän matkustaa koko maailman ympäri ja sattuu vaikka mitä aika vaarallisiakin seikkailuja, kunnes lopulta tuo ihan tuikitavallinen saunakukka löytyy myyrän kolon vierestä ja siitä keitetty tee parantaa hiiren. Sitten me katsoimme sitä ohjelmointia. Vasta sitten otin esille tämän botin ja sadusta tekemäni ruutukaavion. Ennen satutuntia tarkista, että botti on ladattu. Se menee päälle täältä. Äänet voi laittaa päälle myös täältä pohjasta. Sitten tutustuimme yhdessä sen perustoimintoihin, miten se menee painalluksesta eteenpäin. Kun painaa vihreitä Go-nappulaa. Jokaisen ohjelmoinnin jälkeen pitää muistaa poistaa edellinen ohjelma tuosta nappulasta. Ja miten se tekee käännöksiä? Eli käännyttäessä se ei vielä liiku eteenpäin, joten jos haluaa päästä tulppaanin luo, painetaan käännös ja eteenpäin. Noin. Ja tämän jälkeen kaikki lapset saivat valita mieleisensä jutun sadusta ja miettiä, miten botti voitaisiin ohjelmoida menemään sinne. Yhdessä mietittiin, minkälaisia painalluksia, kuinka monta eteenpäin ja kuinka monta käännöstä lapsi sai itse painaa ja sitten tuota vihreitä. Ja niin päästiin eteenpäin. Tällä kertaa suosituimmat kohdat olivat lihansuojakasvi ja tuo leijona. Ja sitten lapset alkoivatkin itse leikkiä olevansa robotteja ja alkoivat ottaa pikku askelia sillä ruudukolla. Näin ainakin Taivassalossa kävi. Mutta nyt, kun olet kuullut tämän perusperiaatteen, niin varmaan itsekin keksit sisältöä ohjelmointisatutuntiisi. Se voi tosiaan olla toinen satu, sisältöä jostain muusta mediasta, mutta näinhän voi käsitellä melkein mitä tahansa aihetta, mikä teillä on ajankohtainen. Syksyn ilmiöitä, metsän eläimiä, syötäviä marjoja ja hedelmiä, ihan mitä vaan. Eli siitä vaan ideoimaan.